No niin, heippa rallaa. Tämä on neuleaiheinen YouTube-kanava Maikki Langanpäässä ja minä oon Maikki, joka täällä Langanpäässä on. Edellisen kerran kuvasin, taispa olla helmikuussa. Ja nyt tässä on sitten päässyt syntymään aika paljon valmistuneita neuleita sitten edellisen kuvauskerran. Mulla on tässä aika paljon kaikkea kampetta ympärillä. Mä ajattelin vähän myös noita valmistuneita juttuja esitellä, joten saattaa tulla aika pitkä jakso. Ja katsotaan kuinka monessa pätkässä tätä pitää nyt kuvata, koska nyt kun mä kuvaan, niin on pitkä perjantai, eli huhtikuun alkua elellään vuonna 2026. Ja meillä on kaikki lapset täällä kotosalla, niin tässä tätä elämää saattaa olla ympärillä, niin voi olla, että mä vähän joudun pätkimään. Mutta nyt mä kuitenkin ajattelin, että kun on tässä nyt vähän pitempi viikonloppuvapaa, niin minä kerkeen hyvin kuvata. Ja jospa tää vaikka sitten tulisi valmiiksi niin, että mä saisin tämän sitten julkaistua lankalauantaina. Niin, että jos tää on julkaistu lankalauantaina, ja jos sä katsot tätä lankalauantaina, niin hyvää lankalauantaita ja hyvää pääsiäisen aikaa kaikille. Hei, mä laskeskelin, että mulla on periaatteessa 9 valmistunutta työtä, josta villapaitoja on kokonaista 3, eli aika isoja neuleita. Mä ajattelin nyt käydä ne aika nopsakkaasti läpi, mutta tämä meikäläisen nopeasti läpikäyminenhän tiedetään, niin katsotaan miten tässä käy. Mutta ennen kuin mä alan kertoa noista mun valmistuneista neuleista, niin julistetaanpa edellisen jakson arvonnan voittajat. Nimittäin edellisessä jaksossa mä arvoin 1000 seuraajan kunniaksi. Tai muistanko oikein, että niitä seuraajia ehkä oli silloin kuvausvaiheessa pikkusta vaille se 1000 kappaletta. Ja arvonnan myötä ja senkin jälkeen niin tilaajia on tullut taas hurjasti paljon lisää, nyt niitä on se yli 1000. Ja juuri ennen kuin mä aloitin tämän kuvaamisen, niin mä arvoin onnekkaat voittajat. Palkinnoksi siis lupasin 2 20 € lahjakorttia, toisen Boutique Frillaan ja toisen tähän meidän kotipitäjän eli Kiuruveden lankafirmaan Lankakaisaan. Ja nämä ei ole siis mitään yhteistyöarvontoja. Mä ihan itse halusin valita nämä lahjakorttien, tai siis nämä tahot, joista ostan lahjakortit. Mä maksan ne itse ja näin mä haluan tukea pienyrittäjiä, oman pitäjän Lankakaisaa ja sitten tuossa lähistöllä Oulussa olevaa Boutique Frillaa. Ja laitetaan tähän väliin pätkä siitä arvonnasta. Mä ainakin yritin ottaa näytön tallentimella niin videonpätkän siitä arvontahetkestä. Katsotaan se nyt. Ja jos onnistui, niin sielläpä näkyi. Eli ensimmäinen arvonnan voittaja oli nyt se Boutique Frilla. Ja sen arvonnan voitti nimimerkki Anna Kiehtovista Kerasista. Eli Instagramista löytyy semmonen nimi kuin Kiehtovista Keräsistä. Ja Anna siellä esittelee ihania neuleita. Ja Anna sattuukin olemaan tuttu, koskapa oltiin tuolla Portti-neuleleirillä viime kerralla yhtä aikaa. Joten onneksi olkoon Anna. Ja sitten sen toisen 20 € lahjakortin, eli Lankakaisan lahjakortin voitti nimimerkki Teija Nuorala. Eli paljon onnea Anna ja Teija. Olkaa minun yhteydessä joko Instan kautta, se ehkä olisi helpoin. Eli mulla Instassa nimimerkki Maikki. Siellä on väliviivan kohdalla tai tavuviivan kohdalla on alaviiva Maikki.
Tai sit voi lähettää vaikka sähköpostia maikinkontti@gmail.com. Mutta ehkäpä kätevin tosiaan se Insta. Mä katoin, että teillä molemmilla oli ne Instat, niin sitä kautta onnistuu. Ja ilmoita mulle sun sähköpostiosoite, niin mä luulen, että mä saan sähköpostiin sitten laitettua sulle ne lahjakortit. Kiitos hei kaikille teille arvontaa osallistujille. Arvontaa osallistui yhteensä 185 kommenttia, joka on minusta hurjan hyvä ja hieno määrä. Ja tosi ihania kommentteja oli kyllä, että kommenttien saaminen ja kommenttien lukeminen lämmittää kyllä aina mieltä. Siellä oli paljon kaikenlaista. Nyt kun tässä on parin kuukauden aikana niitä aina tipotellen tullut ja mä oon niitä lukenut, niin nyt yhtäkkiä en muistakaan mitä kaikkea mukavaa siellä oli, mutta kiitos vaan kaikista kommenteista. Ja onnea vielä voittajille. Ja niin, en mä tiedä, ei mulla nyt ehkä hirveästi ole väliä sillä loppujen lopuksi, että paljonko teitä seuraajia on, mutta aina kun seuraajia tulee lisää, niin kyllähän se mieltä lämmittää. Ja kyllä täytyy sanoa, että se aina mua sitten innostaa tekemään lisääkin näitä jaksoja. Eli kiva, kun te ootte siellä. Ja kiva, jos te tilaatte tätä kanavaa. Mä en muuten tiedä, että häikäseekö minulla nyt noi silmälasit. Kun mä katson tuonne peiliin, niin huomaan, että vähän häikäsee. En tiedä, pitäisikö nämä ottaa lasit pois, mutta mä yritän olla vähän semmoisessa asennossa, että ei tuolta ikkunasta hirveästi häikäsisi. Nyt lähdetään katsomaan näitä minun valmistuneita neuleita. Mä käyn näitä nyt suurin piirtein siinä valmistumisjärjestyksessä. Ja aloitetaan siitä neuleista, joka on valmistunut eka. Ja se on tämä Boutique Frillan raitulipaita, jota minä muistelen, että mä olin tekemässä silloin ehkä edellisen videon kuvauksen aikana. Eli tämä ehkä oli, niin muuten taisi ollakin, että mä taisin tätä keskeneräisenä vähän sovittaa. Ja nyt en laittanut tätä heti ensi alkuun päälle, kun mä ajattelin, että tää on aika kuuma, niin meinasin, että tässä saattaa tulla liian kuuma. Laitoin muuten päälle viime kesänä, aika loppukesästä tai ehkä alkusyksyä se jo oli, niin tämmöisen valmistuneen Peacock ohjeella tehdyn tämmöisen pitkähihaisen paidan. En muista, että onko tämä ollut mulla yhdessäkään jaksossa päällä. Mä ehkä esittelin tätä kyllä silloin viime syksynä, mutta muistaakseni aika paljon tämän valmistumisen jälkeen. Tämä on siis tehty sillä Peacock ohjeella. Mä eka tein semmoisen valkean hihattoman, ja kun se oli niin kiva, niin sitten tein vielä tämmöisen pitkähihaisen version. Tämä on tehty siitä Dropsin pellelangasta, mikä on minusta niin kuin hintalaatusuhteelta ihan tosi kiva lanka. On hirmu edullinen, mutta sitten kuitenkin semmoinen kiva kesälanka. Ja tästä tuli tosi kiva. Nyt tämä on koko talven ootellut tuolla kaapissa. Tämä on aika lyhyt versio, niin että semmoisten kesähousujen kanssa varmasti kiva. Niin nyt ajattelin vetästä tämän tähän päälle nyt kuvauksen ajaksi. Että vähän niin kuin taas katsoa, että joko tämän kelit alkaisi olla. Ja kohta voin vetästä tämän raitulin päälle, niin näette miltä tämä näyttää mun päällä. Mutta katsotaanpas vähän nyt, että miltä tämä näyttää niin kuin ei minun päälle. Elikkä nyt mulla muuten tajuan, että mullahan ei ole tietsikkaa tässä, niin ei ole sitä Exceliä, missä on kaikki nuo tiedot näistä, mutta minä yritän ulkomuistista sanoa asioita ja mitä en muista, niin sitten en muista. Tämä on siis Boutique Frillan ohje ja se ohje on kirjoitettu sille fontin ompelelangalle ja myös fontin bling bling langalle, jotka ymmärtääkseni on ihan sama koostumus, mutta sitten siinä bling bling langassa on vaan sitten pikkusen kimalletta. Ja tämä minun raituli on nimenomaan neulottu siitä fontin bling bling langasta. Ja minun raitulissa ei ole raitoja ollenkaan, vaan se on täysin yksivärinen. Eli mä oon siis neulonut tämän minun, kun mä katson, että oliko mulla siitä, ei ole lankoja tossa, mutta on siis neulottu tämmöisestä, mä sanoisin tätä viininpunaiseksi väriksi. Ehkä pikkusen nyt toi takana oleva valaistuskin, niin, tai toi
ikkunani ehkä vähän polttaa noita sävyjä, että tää on vähän tummempi kuin mitä tossa nyt kuvassa näyttää. Ja katsotaanpas toi värinumero tästä. Täällä on tommonen kuin 3010. Mä luulen, että se on toi värinumero. Ja lankaa mulla meni tähän tasaan 200 grammaa. Eli mä oon tehnyt tämän, muistelen, että koossa 4, mutta en ole nyt ihan varma. Ja siinä ohjeessa oli muistaakseni tälle koolle 5 kerää. Ja mä sitten vielä ostin 6, koska yleensä mä tykkään ostaa mieluummin reilumasti sitä lankaa, ettei tarvi miettiä, että apua loppuukohan se kesken. No, tää olisi tullut tasan 4, jos ne olisi ollut täyskokoisia ne vyyhdit. Mulle jäi niinku yksi kokonainen kerä ja sitten semmonen, olisiko ehkä reilu puolikas nyttönen, että ehkä ne ei ole niin ja semmosia pieniä nykkösiä, että en nyt punninnut paljonko jäi, että oliko kerät ihan tasan 50 gramman keriä, mutta joka tapauksessa 200 grammaa mulla mennyt tähän. Ja mä oon tehnyt tämän kaikin puolin siis ihan ohjeen mukaan, eli tuolta pääntieltä aloitetaan. Ja siinä on tuommoista 1 nuri 1 oikein joustinta aika pitkästi ja sitten muotoillaan. Ja tässä siis ei ole raklaneita, vaan tää on tommonen kaarroketyyppinen. Ja tästä tuli ihan tosi ihana. Mä oon käyttänyt tätä monta kertaa. Mä kun aloin neuloa, niin mä vähän arvelin, että onkohan tää vähän liian tumma näin keväällä. Mutta kyllä mä oon tätä tuossa ainakin vielä, kun oli lumet maassa, niin oon käyttänyt tätä. Mutta voihan se olla, että tää sitten kesäajaksi nyt jää vähän vähemmälle käytölle. Mutta siis aivan loistava esimerkiksi vaikka jouluaikaan niin neuleeksi. Tässä on aika leveät hihat ja siinä muistelen niin, että siinä ohjeessa ei kavenneta niitä hihoja ehkä ollenkaan. Mä oon pikkusen kaventanut ihan ihan muutamia silmukoita, että ei ihan niin voimakas pussitus tulisi tänne. Ja sitten helmat ja hihansuut on taas 1 nuri 1 oikein ja tosiaan se on kierretty se oikea silmukka siellä. Mutta minäpäs vetäsen tämän päälle, niin katsotaanpas miltä tämä näyttää. Täältä näyttää. Oho. Näkyykö siellä vähän kimaltelee ja nyt mä huomaan, että mulla on ehkä ensimmäistä kertaa tää päällä silleen, että täällä on vaan ihan siis tämmönen narutoppi, niin tuolta rintsikoitten olkaimet vähän paistaa läpi. Mulla on ollut ehkä aikaisemmin tuolla semmonen teepaita alla. Niin täältä näyttää. Mä oon ihan tosi tyytyväinen tähän, että tää on tämmönen väliä, kivaa. Minusta aluksi näytti, että tulikohan vähän liian lyhyt. Mutta kun mä kastelin tämän, niin se aluksi näytti, että ei se venähtänyt yhtään. Mutta itse asiassa se venähti ihan sillai muutamia senttejä niin, että minusta tästä tuli nyt aika sopiva. Hihat olisi taas voinut tehdä muutaman sentin lyhyemmiksikin. Mulla on nyt tossa toi hiha ollut tälleen taitettuna, mutta tää ehkä saattaa mieluummin, mulla on vähän semmonen fiilis tästä langasta, että tää ehkä saattaa enemminkin mennä kokkoon kuin venyä, joten olen kyllä tyytyväinen. Ja tykkään siis ihan tosi kovasti tästä, että tää varmasti saa käyttökertoja, jos ei nyt kesällä niin kauheasti, niin sitten taas syksyllä. Ja tää lanka oli tätä Fontin Bling Blingiä. Ja Fontin ompelle on vastaava juttu. Ja tässä on 72% mohairia, 16% villaa, 5% lureksia, mikä on siis toi Bling Bling osuus, ja 7% polyamidia. Katsotaan, viihtyisinkö mä hetki tämän päällä, vaikka tää on kyllä tosi lämmin, niin nyt kun sisällä on aika lämmin, niin voi olla, että mulle tulee tässä kuuma. Mä kohta vaihan pois, mutta annetaan nyt hetken verran olla.
vaikka sen verran, että esitellään seuraavaksi valmistunut neulepaita. Ja se on tämä minun alasukvillapaita. Ja nyt mä en kyllä yhtään muista, että oliko tää viimeksi keskeeräinen. Katsotaanpa, olisinko mä kirjoittanut sen tänne ylös. Joo, mä oon haaveillut tästä haaveiden helmikuu-osiossa silloin. Eli mä oon haaveillut tämän tekemisestä. Oisinkohan ehkä näyttänyt lankoja. Ja minun Alasuk Polar villapaita on nyt valmis. Elikkä mä oon haaveillut tämmöisestä paksusta ulkoilupaijasta, mitä voisi pitää siis niin kuin pelkästään, että tämän kanssa ei enää tarvitsisi erikseen olla ulkotakkia. Ja toi Sunday Knitting Club möi niitten Letlopi-varastot pois sekä Alafoslopit, niin mä silloin ostin sitä Alafoslopia. Olikohan se nyt ihan tässä, oliko se tämän vuoden puolella vai viime vuoden puolella, mutta kuitenkin viime talven aikana. Ja ostin sieltä sitten tätä Alafoslopia ja nyt sitten haaveiden helmikuun puitteissa aloitin tämän Alasuk-neuleen neulomisen. Just vähän sillä ajatuksella, että jos mä saisin tässä kevään aikana tämän valmiiksi, niin sitten tämmöistä paksua ei ehkä silleen kesällä tulisi neulottua. Ja tämähän tuli tosi nopeasti, kun tämä on tehty paksuilla puikoilla. Mä oon merkannut, mä oon kutosilla neulonut ton kirjoneuleosion ja 5-puolosella sitten sileät osuudet. Ja mulla on ehkä jossain noin värinumerot, jos jotakuta kiinnostaa. Tää pääväri harmaa on värinumero 0054. Sitten toi vaaleanpunainen, jota tässä on siis toisiksi eniten. Sitä oli mulla 2 kerää ja sitä jäi ehkä vähän vajaa puolet kerästä. Niin on värinumero 1239. Sitten täällä on tätä vaaleansinistä, tai no ei se nyt ihan hirveän vaaleansinistä ole, mutta kuitenkin sinistä farkkua. 9958 on sen värinumero. Sitten on sitä tummemman sinistä, eli tuossa nuo tummemmat osiot, niin sen värinumero on 0118. Ja sitten mä oon nimittänyt purkundiksi tätä, mikä minusta on tosi nätti väri, tai onko se purkundi, vähän niin kuin tommonen viileä violetti, mitä on sitten tuossa ton kolmio-osio yläpuolella, niin sen värinumero on 9961. Ja painoa tällä Alasuk-paijalla on noin 950 grammaa, 950 grammaa, eli melkein kilo. Ja se paino johtuu siitä, että tää on tosiaan aika pitkä. Näpäs näytän. Elikkä helmaa on niin paljon, että se yltää ihan siis tonne pepun alapuolelle. Ja tehdäänpä hei sille, että mä nappaan tämänkin seuraavaksi päälle. Hello! Mäpä käyn vähän tuolla kauempana kohta, niin näette pituutta, mutta tässä näkyy vähän tuota kaarroketta. Ja nythän tää näyttää mun päällä aika väljältä, koska mulla ei ole täällä nyt mitään muuta kuin toppi vaan alla. Ja tää on tarkoitettu, että tänne tosiaan mahtuisi sitten ihan tarvittaessa takkikin. Mutta mäpäs käyn vähän tuolla taaempana, niin näette tämän pituuden. Eli melkein sellainen mekkoversio tästä tosiaan tuli. Ehkä vähän pidempi, mitä mä kuvittelin. Jotenkin niin kuin yllätyin itsekin, miten nopeasti tämä neuloutui. Mutta mä kerkesin tuossa, kun oli vielä hanki,
niin kerkesin muutamia kertoja tämän kanssa ulkoilla. Ja kiva lenkkeilypaita, siis semmonen koiraulkoilutusjuttu. Ja mä kävin hiihtämässäkin tuolla järvenjäällä tämän kanssa kerran. Ja ainakin kivasti pysyy peppu ja reidet lämpimänä. Että semmonen ei niinku hikilenkkipaita, mutta semmonen seurustelulenkkeilypaita hyvä. Ja pakkasilla varmasti oikein mukava. Eli on kyllä ihan supertyytyväinen. Ja kyllähän mulla vähän semmonen fiilis jäi, että näitä paksuja villapaitoja voisi tehdä vielä joskus toisenkin. Sitten ehkä ei ihan niin pitkän. Että voisi sitten vähän aina tilanteen mukaan niin talvella, että olisi vähän valinnan varaa. Mutta ihan supertyytyväinen on siihen, että mille tämä näyttää. Ja olikohan tästä vielä muuta sanottavaa. Eli Alasuk Polar, Linka Neumann on suunnittelija, tai miten se nyt se nimi laustaa, Neumann. Mä en tiedä, miten se nyt sitten lausutaan. Ja tällehän on kirjoitettu myös ohuemmalle langalle, oliko se sitten Letlopille vai kenties vielä ohuemmalle, onko se sitten pelkkä Alasuk. Ja tämä taisi olla niin kuin Alasuk Paksu ehkä nimeltään. Ja löytyy tosiaan siitä Linkan kirjasta. Nyt en ole varma löytyykö yksittäisohjeina. Minä lainasin sen kirjan kirjastosta ja sitten sieltä neuloin. Ja se mikä tässä nyt on erillä tavalla tehty, niin se orkkismalli on neulottu alhaalta ylös. Mutta minä neuloin ylhäältä alas. Tai itse asiassa neuloin niin, että mä tein ensin tähän pään tielle väliaikaisen aloituksen. Ja sitten tein myös tähän vähän noita muotoiluita. Eli kuten huomaat, niin se on tuolta selkäpuolelta korkeampi toi valkoinen ossuus. Eli vähän sillä hain sitä, että se ei tähän tulisi sitten tavallaan tähän kurkkuun niin kiinni. Neuloin kaarrokkeen siihen kohti, missä sitten oli kainaloitten erotus. Ja sitten neuloin ylöspäin tämän poolon, niin että näin missä kohtaa se asettuu. Ja sitten neuloin ylhäältä alaspäin. Mä oon jättänyt hihoista ja helmasta ne kirjoneuleet pois. Just vähän sillä ajatuksella, että kun tein tämmöiset pitkät resorit, niin että sitä käytettäisiin että niinku käännettynä. Ja sitten jos joskus tulee tarve, että vaikka vähän paleltaa, niin voi sitten vetästä tätä vähän käden suojaksi. Niin mä ajattelin, että se voi se kirjoneule siinä sitten haitata, plus että sitten olisi pitänyt miettiä ja laskelmoa, että missä kohti sen on hyvä aloittaa. Niin en sitten tehnyt niitä kirjoneuleita sinne. Mutta tämmönen. Ja tää on kans vähän samansarjalainen ton raitulin kanssa, että odottaa nyt sitten jo viileimpiä kelejä. Tai eihän sitä tiedä, kuinka viileeksi tää kevät tässä vielä käy. Että miten tämän kaa tarkentaa. No kyllä tätä varmaan nytkin voisi tuolla pitää, jos silleen pistäisi vaan jonkun ohuen urheilukerrasto esimerkiksi tänne alle. Niin kyllä tätä varmaan nytkin voisi tuolla ulkoilussa pitää. Mutta semmonen. Olen ihan supertyytyväinen, että sain tän neulottua. Mutta nyt on kyllä niin kuuma, että vaihdetaan taas vähän vaatetta. Palataan pian. Nonni, nyt on vähän vilposampaa päällä. Päästään jatkamaan. Mä neuloin alasukkia siinä olympialaisten aikaan ja mä olin silloin kovassa kuumeessa. Mulla oli semmoinen 6 päivän kuumeputki ja sitä edelsi vielä flunssajatko ennen ja jälkeen. Ja toi oli semmoista aika raskasta neulottavaa, että en tosiaankaan jaksanut kippeenä ollessa neuloa, kun aina ehkä jonkun tyyli 1 kerroksen. Olin just tuossa kirjoneulevaiheessa silloin. Ja sitten kuumeessa oli vähän, että no nyt pitäisi saada jotakin helppoa neulottavaa, jota voisi sitten aina herreillä ollessa neuloa. Ja nyt mä en kyllä yhtään muista, että olisin kattonut näiden säärystimien ohjeen, mutta näille oli ilmainen ohje. Ja tehdäänpä sille, että mä linkitän sen tonne kuvausboksiin. Minä muistelen, että oliko se nyt se meillä kotona nettisivusto vai oliko se joku kotivinkin
ilmaisohje vai mahtaakohan ne olla yksi ja sama asia. Nyt mä en ole ihan kartalla. Mutta siis netistä pongasin tämmöisen säärystin mallin, jonka mä oon siis toteuttanut nyt mustana. Vienpäs vähän lähemmäksi, niin toi haittaa, vaikka toi vähän ylivalottuisi tossa, niin näkyisi toi kuvio. Eli tää on toteutettu ihan siis oikeilla ja nurjilla silmukoilla. Ja minusta tää oli yksinkertaisuudessaan kivan näköinen. Että tosta kun vähän venyttää, niin saa siitä ideasta kiinni. Eli tässä on aina 4 oikein 2 nuriin on niinku se mallikerta. Ja sitten sitä toistettiinkohan sitä ehkä 6 kerroksen verran. Ja sitten sitä vaihettiin vaan rytmitystä niin, että se siirtyi eri kohtaan. Niin tähän tuli vähän niin kuin tommonen palmikkoa vähän muistuttava pinta, mutta kun sitä venyttää, niin sitten huomaa, että se onkin ihan vaan pintaneuletta. Minusta ihan hauska pinta villasukille. Ja mä nyt neuloin tästä säärystimet. Ja tää on Filcolanan sitä Peruvian Highland Woolia, tää mun lanka. Mulla oli jäänyt tätä semmosesta yhdestä ystävälle neulotusta villapaita-projektista. Ja mä neuloin näihin säärystimiin sen langan loppuun. Eli sen verran, kun sitä nyt sitten sattui olemaan. Nämä painaa vähän reilu 150 grammaa nämä säärystimet. Nyt en muista kummalta puolelta mä aloitin nämä. Katsotaanpa paljastaisiko toi reuna. Ehkä on aloittanut täältä yläpäästä. Ja ihan niillä ohjeen mukaisilla silmukkamäärillä, muistelen, että se oli ehkä hiukkasen ohuemmalle langalle kirjoitettu se ohje. Ja mä valitin tähän pienemmät puikot. Ja näistä tuli aika paksut. Ja minä oon sitten toiseen päähän niin kaventanut ennen resoria noita silmukoita niin, että mitenkäpä mä nyt haluankaan näitä sitten käyttää. Että vaikka jos tulisi tuonne nilkkapuolelle tämä puoli, niin että se sitten olisi kenties vähän napakammin. Ja sitten laitoin tommosen merkin, handmade-merkin niin kuin molempiin säärystimiin sinne yläreunaan, niin että mä sitten erotan, että kumpi on kumpi pää. Kun siellä nyt on tosiaan vähän löysempi toinen puoli ja vähän tiukempi toinen puoli. Mä ajattelin näitä käyttää nyt esimerkiksi silleen, että kun mulla on vähän semmonen makupussitakki, siis semmonen pitkä ja paksu ja leveä toppatakki, niin se yltää mulla ehkä tonne polven alapuolelle, mutta ehkä puoleen sääreen. Niin sitten kovimmilla pakkasilla tuntui vähän, että jos senkaan oli pitempään pihalla, niin sääret paleli. Niin mä ajattelin, että tänne pystyisi vaikka laittaa maiharin päälle tai jonkun muunkin kengän päälle. Ja tätä voisi sitten pakkasilla nostaa ylöspäin, niin että näitä voisi käyttää semmoisessa tilanteessa sitten esimerkiksi. Mutta nämä oli lähinnä semmoinen välipalatyö nyt sitten siinä sairastellessa. Ja sitten aika pian sen jälkeen, kun noi oli valmistunut, niin me lähdettiin käymään tuolla Helsingissä Helsinki International Horse Showssa mun tyttärien kanssa. Ja sinne tarvitsi matkaan sitten reissuneulottavaa. Ja mulla ei ollut mitään semmoista helppoa neuletta ja pientä neuletta keskeneräisenä. Ja mä päädyin aloittamaan, katsotaanpas, olisiko mulla täällä nyt sitä lankaa jäljellä. Niin päädyin aloittamaan tämmöisestä Lucky Omen Yarnsin alpakkasukkalangasta. Värissä Cool Pink, tossa on se langan jämä. Niin sukat. Tää on siis 60% Superwash Merino, 20% alpakkaa, 20% nailonia, 400 metriä 100 grammaa. Tosiaan Lucky Omen Yarns ja Cool Pink. Mä ostin tämän viime kesänä festareilta just ajatuksena, että halusin kokeilla, että miltä tuntuu tämmönen alpakkalankaneuloa. Ja mulla oli ajatuksena, että mä neuloisin tästä itselleni semmoset unisukat, koska tämähän on aivan semmoista ihanan pehmeitä tää lanka. Ja loin minulle tyypilliset 72 silmukkaa ja otin siis reissuun matkaan
mä oon tehnyt nää. Katsotaanpa, onko mä kirjoittanut tänne. 2 puikoilla on neulonut. Eli mulla on väliä käsiala, niin mä neulon fingering sukat joko 2 tai 175. Ja mä ajattelin, että mä otan ne 2, että se ei haittaa, että siitä tulee vähän väliä ja rento, koska unisukkia oli tarkoitus tehdä. Ja mä en ottanut mitään muuta käsityötä sinne matkaan. Et me oltiin niin kuin yö yli siellä Helsingissä. Lähdettiin silloin perjantaina iltapäivällä ajelemaan. Oltiin semmoisessa yhteisbussikuljetuksessa, että mä sain neuloa sen koko bussimatkan. Ja sitten oltiin yö siellä Helsingissä ja aamulla lähdettiin sinne messukeskukseen. Oltiin siellä koko päivä ja tultiin sitten seuraavana yönä takaisin. Niin mä ajattelin, että kyllä mulle siitä koko päiväksi neulottavaa riittää. Ja mä päädyin tekemään tämmöisen käännetyn resorin, niin että sit sitä resoriakin oli mahdollisimman pitkästi neulottavaa, että kestäisi koko sukat sitten koko reissuajan. Ja tähän mä oon tehnyt ihan tismalleen samaa pintaneulekuviota kuin mitä on sit noissakin säärystimissä. Muistelen, että olikohan tässä nyt sitten 4 vai 5 kerroksen toi korkeus, kun noissa säärystimissä oli 6. Ja tässä mä oon nyt pingottanut nää tommosiin Eldurjarnsin noihin sukkablokkereihin, niin näette vähän, että miltä se näyttää toi kuvio silleen, kun se on venytetty. Joo. Mä siellä jo reissussa tuumasin, että ei hitsi, että näistä tulee tosi kappeen näköistä. Eihän nämä mulle mahu. Ja mä reissussa kysyinkin mun toiselta nuoremmalta tyttäreltä, että haluaisitko sä nää. Ja hän tykkää vaaleanpunaisesta, niin hän sitten sanoi, että no joo, haluan. Ja mä oon nyt sitten neulonut nämä hänen jalkaan sopiviksi. Hänellä on ehkä 1 numeron verran suurin piirtein isompi jalka. Tai meillä on suurin piirtein sama, mutta hänellä on pikkusen isompi jalka. Niin nämä on nyt mitoitettu hänen jalkaansa sopiviksi. No, nyt kun nämä on valmiit, niin kyllä nämä minunkin jalkaan menis, mutta nämä on ehkä semmoiset vähän napakat, että enköhän mä nyt sitten raski antaa nämä tyttären jalkoja lämmittämään sitten ensi syksyksi. Ja tässä on muuten toinen sukka niin tämmöisessä sukkablokkin muovisessa blokkerissa. Ja mä en muista kenenkä kanssa mä oikein tuolla somessa keskustelin, kun joku pyysi apua, että mitkä on hyvän kokoiset blokkerit, niin mä ajattelin, että mä näytän. Eli mulla on aluksi ollut näitä sukkablokkin blokkereita ainoastaan, mutta tää on aika kapea tää sukkablokkin varsi. Eli kuten huomaat, niin mulla vähän niin kuin jää tähän sukka tälleen löröttään. Mulla on aika paksu tässä tämä jalkapöytä. Niin mä en ole mikään sirosäärinen, niin tää sukkablokkin blokkeri, niin voisin kuvitella, että tämä olisi sopiva semmoiselle sirosääriselle ihmiselle, mutta minun sukat ja tyttären sukat näköjään myös, niin on pikkusen vähän niin kuin jää löysäksi tähän. Mutta tämä Eldurjarnsin blokkeri on niin kuin minun jalkaa ja näköjään myös tyttären jalkaa niin aivan täydellinen. Mä viime kesänä ostin festareilta niin kuin näitäkin 2 kappaleen, koska tää on niin kuin just eikä melkein niin hyvin pingottaa minun sukat. Mä en ole näitä kumpaakaan sukkaa, niin en ole kastellut enkä mitään muuta tehnyt kuin vaan päätellyt langan päät ja laittanut toisen tähän toiselle blokkerille ja toisen toiselle. Ja minusta tämä nyt on ihan niin ok, että en taida näitä sen kummemmin sitten kastellakaan. No mennään sitten seuraavaksi tohon Ipin, eli minun mieheni villapaitaan. Eli Pohjola-neule, Sari Nordlundin suunnittelema Pohjola. Tämähän mulla oli muistaakseni keskeneräisenä viimeksi. Minäpä tarkastan senkin tosta, että muistanko oikein. Joo, se on ollut mulla keskeneräisenä. Ja sehän on nyt tässä, taispa olla helmikuun puolella, vai olikohan maaliskuuta, niin valmistunut. Elikkä tässä minulla on siis lankana oliko se nyt langan valmistaja Lana Grossa ja Cool Wool Vintage. Kyllä, oli se lanka. Merkki. Sportvahvunen lanka, jossa minulla on tämmönen
kiva merenvihreä sävy päävärinä. Ja sitten tuommoista harmaata ja tuommoista sinapin keltaista tai niin kuin mieheni sanoo kultaista värisävyä sitten kontrastiväreinä. Ja tässä on, nyt mä en ole tohon merkinnytkään näköjään, kun onpas vähän reilu 500 grammaa, melkein 550 grammaa on tässä kaiken kaikkiaan lankaa. Mä oon 275 neulonut kirjoneuleosuuden ja sitten 2 puolikkailla ton kaiken muun. Ja tätä sovitettiin moneen otteeseen ja purettiin, kainalon kohdalla mätsättiin. Mä tein sinne kainalon alle vähän ekstra lyhennettyjä kerroksia, että se selkä laskeutuisi, kun tässähän ei tule lyhennettyjä kerroksia tuohon pääntielle ollenkaan. Niin jumpattiin aika moneen kertaan siinä hihojen erottelukohdassa, mutta saatiin loppujen lopuksi oikeinkin sopiva. Ja nyt kun tää on ollut valmis, niin mies on kyllä käyttänyt tätä tosi monta kertaa. Tää vähän neuloissa näytti, että mitenköhän sille käy, kun mä katoin, että nyppyyntyykö se jo vähän niin kuin neuloissa toi kirjoneuleosuus. Mutta ei tää nyt käytössä ole nyppyyntynyt käytännössä ollenkaan, että on pysynyt kyllä hyvänä. Mun miehellä on parta, niin tosta parran kohdalta huomaa, että ootapas missä sitä nyt näkyy. Parran kohdalta huomaa, että toi on niin kuin vähän tosta nyppyyntynyt tai siis tolleen, että pitäisi vähän ehkä ottaa nyppyä tai tuommoista huitulaa tosta pois, että se voi tietysti olla, että toi parta kun hankaa siihen väistämättä koko aika, niin se voi olla, että se tosta vähän sitten nyppyyntyy. Ja mä muistelen, että mä viime jaksossa niin vähän mietiskelin sitä ja tuolla somessakin on pohtinut, että tuleeko riittävästi kontrastia näiden värien välillä, koska toi Cool Wool vintage-lanka on semmoista eläväpintasta. Jos te katsotte harmaata tuossa pääntiessä, niin siellähän tosiaan on tommosia tummempia kohtia ja vaaleampia kohtia niin kuin ihan tarkoituksella siellä langassa. Samoin sitten tuossa vihreässä niin on elävyyttä enemmälti. Mutta ei se kyllä minusta niin kuin liikaa haittaa tässä kirjoneuleosuudessa, että oikeastaan se on ihan kiva, että se ei ole semmoinen niin kuin räiskyvä kontrasti. Ja tässä on oikeastaan ihan kiva, kun tässä Pohjolaneuleessa on sitten näitä nurjia silmukoita, niin se vähän niin kuin tuo tuonne semmoista kolmiulotteisuuttakin aika kivasti. Tuolla kanssa on noita nurjia, että vaikka ne on vähän ärsyttävän hittaita neuloa, niin musta se on just tämän Pohjolaneuleen, tämän kaarrokkeen juju. Ja tästä tuli tosi hyvä. Mies tykkää tästä kovasti ja on pitänyt tätä monta kertaa. Ja minusta tätä oli kiva neuloa. Mä tykkäsin neuloa tätä lankaa. Ja minun lempineulominen on ehkä tuommoista sileää pyöröä, niin tuntuu, että sitten toi vartalo-osuus, vaikka mun miehelläkin on pitkä selkä, niin on aika pitkästi tätä, niin se tuli kyllä aika nopsasti sitten lopulta. Ja kaarrokettahan kirjoneelle tähän aina kiva neuloa. Niin tämmönen. Mä voisin laittaa ehkä muutaman kuvan, missä tää on mun miehen päällä, niin näette, että miltä tämä hänen päällään näyttää. Mä en muista, että kerroinko mä viime jaksossa, mutta minä aloitin ton Pohjolaneuleen koossa, nyt mä en muista oliko siellä ihan kirjaimilla, mutta noin siis LK:ssa neulomaan. Ja olin neulonut pääntietä vähän matkaa ja sitten kokeilin tehdä niitä lyhennettyjä kerroksia tuonne niskaan. Ja sitten huomattiin, että ne lyhennetyt kerrokset siinä niskassa ei toiminut. Koska se vähän niin kuin nousi tuolta niskasta ylös. Ja mun piti purkaa ja mies siinä kohtaa sitä sovitti ja me vähän niin kuin tuumattiin, että onko se pääntie pikkusen ahdas, kun normaalissa siinä Pohjola-mallissa, niin siinä ei ole tuommoista poolokaulusta. Ja nyt sitten tuossa, kun mies halusi ton poolokauluksen, niin se nousi aika lailla tonne ylös.
Niin se oli vähän silleen, että no, miten tämä nyt sitten. Ja mä päädyin aloittamaan alusta. Eli mä otin yhtä kokoa isomman, että oliko se sitten se XL-koko. Että sain siihen vähän enemmän väljyyttä tuohon pääntiehen ja nyt siihen mies on tyytyväinen. Mutta mä en purkanut sitä neulomaani kaulusta, minkä olin tohon tehnyt. Mä ajattelin, että siitä kauluksesta voisi sitten vaikka tehdä esimerkiksi pojalle kaulurin mahdollisesti. Tai sitten tuubin. Ja se on nyt tässä. Ja tää on itse asiassa saanut käyttökertoja varmasti vielä enemmän nyt kuin toi miehen villapaita. Nimittäin mä taisin neuloa sen koko yhden kerällisen sitä harmaata tähän. Ja mä ajattelin, että mä kokeilen, että olisiko se semmosena pantana, kaksinkertaisena pantana hyvä. Ja jos mä ajattelin, että jos se puristaa mua, niin sitten mä annan sen pojalle tuubikäyttöön tai jollekin muulle, jos joku muu haluaisi pitää sitä tuubikäytössä. Ja mä oon siis tämän idean bongannut villapesuohjelman Pirjolta. Mä en muista mikä talvi se oli, kun Pirjo neuloi tämmöisen ribbituubin. Ja hän on pitänyt sitä pipona silleen, että sieltä kivasti sitten nuttura näkyy. Niin olikohan se Pirjollakin tälleen sitten kaksikertaisesti taitettuna. Ja mä oon neulonut sen jälkeen sitten tai ennen tätä siis on neulonut myös toisestakin langasta. Taisin viime jaksossa esitellä sitä pantaa. Neuloin siis pörrölankaa, silkkimohairia ja sitten sitä Regian Premium Merino-jakkia lankaa kaksinkertaisena. Ja se onkin tosi kiva ollut kovemmilla pakkaskeleillä niin kuin tuubina se. Mutta se tietysti vähän pistelee, kun siinä on sitä mohairia. Tai no ei nyt pistele, mutta on vähän sellainen, vähän niin kuin erilainen tuubi. Niin tätä mä oon käyttänyt nyt keväällä. Pistetäänpäs tää päähän. Oon käyttänyt tätä tosi paljon lenkillä nyt kevään ajan sille, että mä oon laittanut hiukset ponnarille ja sitten tän vaan siis niinku tähän. Ja aluksi tuntui, että onkohan tää vähän liian kireä, mutta merinovillahan löystyy aika paljon, niin tästä on tullut niinku just täydellinen sille, että tää ei yhtään purista päätä, mutta on just näillä kevätkeleillä ihan superkiva tämmönen lenkkeilypanta. Ja villaa kun on, niin se immee hien ja kosteuden ja sitten hengittää. Tää on ollut ihan superhyvä. Ja nyt mä kyllä ajattelen, että ihminen tarvii näitä tämmöisiä lisää. Mä käytän aina lenkkeillessä talvella niin semmoista tuubia tossa kaulalla. Mä en tykkää, että kaula paleilee yhtään. Nyt mä ajattelisin, että täytyypäs nyt sitten neuloa lisää näitä tuubeja, että jos yhtä pitää päässä tälleen kaksinkertaisena, niin sitten olisi yksi kaulaankin laitettavaksi. Ja tää vennyy kyllä sit aina lenkin aikana tosi paljon, että se vähän niin kuin aina miettii, että onkohan tää liiankin leveä, mutta mä en ole kastellut tätä vielä kertaakaan, että mä toivon, että se ottaa niin kuin kassaan kastelussa. Voisi tietysti tehdä toisinkin päin. Mutta sitten mä monesti, kun mä tuun lenkiltä, otan tämän päästä pois, niin mä niinku veän tätä vähän niinku toiseen suuntaan, niin sitten se on taas napakka seuraavalla kerralla. Tässä on noin 50 grammaa siis lankaa. Ja tuli ihan tosi kiva tommonen arkikäyttövaate tosta. No sitten, puhutaanko seuraavaksi Cozy Basic hätistä. Eli Kottoneita ja muitakin matskuja YouTube-kanavan Helillä ja Sirpalla on semmonen tosi kiva yhteisneulonta läpi vuoden, että heillä on joka kuun alussa aina joku ohje, jonka he on etsineet netin syövereistä tai jostakin, joka on saatavilla ilmaiseksi. Se taisi olla aihetunnisteella yhteinen ohje 2026 KAL ehkäpä. Menkää katsomaan lisätietoja Helin Instasta, eli Hei Helha, tai sitten Sirpa Kuopus, niin sieltä, jos ei ole sulle entuudestaan tuttu. Mutta maaliskuun yhteisneulonnan ohjeena, yhteinen ohjekalin ohjeena oli tämmönen kuin Cozy Basic Hat. Nyt en muista suunnittelijan nimeä, mutta ohje on saatavilla kuitenkin ilmaiseksi Ravelrista. Ja
siinä yhteisneulonnassa siis ideana on, että jos haluaa, niin voi tilata Boutique Frillalta langat. Ja se oli aivan ihana se maaliskuun lankapaketti. Siinä oli Boutique Frillan käsivärjättyä lankaa sekä fingering merinoa että sitten se pörrö, eli silkkimoharia. Ja niistä tuli ihan tosi kiva kombo, joko viileä tai lämmin. Mä avasin tämän ohjeen ja rupesin vähän miettimään, että löytyisiköhän minulta varastosta lankoja. Ja huomasin, että se ohje oli kirjoitettu tuolle Sunday-langalle, eli siis toi Sandnes Garnin Sunday-langalle, joka on pikkusen niin kuin ohuempaa kuin normifingering, että menisiköhän se ehkä light fingeringiin. Kun mulla täällä vielä pätkä sitä Sundayta, ton verran sitä jäi jäljelle. Ja minä innostuin, että hei, että mulla olisi just hatullisen verran sitä Sunday-lankaa. Ja sitten mulla sattui olemaan myös Sunday Knitting Clubin sitä silkkimohair-lankaa. Tässä on nämä langat, joista mä oon ton pipon neulonut. Eli mä olin ostanut tämän Sunday Knitting Clubin silkkimohairin samalla kun mä tilasin tuohon alasukkiin niitä lankoja ja jäi tosiaan pikkusta vaille, että olisin saanut ilmaiset postimaksut. Ja postimaksut kun on nykyään aika arvokkaat, niin mä ajattelin, että no mä mieluummin ostan yhden kerran lisää lankaa, niin että mä saan ilmaiset postikulut, kun että mä maksaisin postille melkein sen lankakerän verran sitä lankaa. Vai ostinkohan mä näitä, taisin sitten ostaa 2. Että silkkimohairiahan nyt tarvii aina ja tämmöisen kivan, tämmöisen vähän niin kuin sammutetun vaaleanpunaisen sävyn sieltä löysin. Ja näähän oli aika täydellinen mätsi. Minusta tästä tuli superkivan näköinen tästä piposta. Tää aloitetaan siis täältä alareunasta ja neulotaan 1 nuri 1 oikein. Mulla on tässä ihan ohjeen mukainen määrä silmukoita muistaakseni, mutta ohjetta reilusti pienempi puikko, koska mulla on väljähkö käsiala ja sitten ajattelin, että nämä lörähtää käytössä aika paljon. Tässä on vähän niin kuin se idea, että tätä voisi pitää tälleen pitkänä versiona, jolloin tämän voisi asetella tänne tälleen. En ole muuten käyttänyt tätä yhtään kertaa vielä näin. Mä oon käyttänyt tätä silleen, että mä oon taittanut tämän reunuksen. Mä en siis niitä mittoja kattonut sieltä ohjeesta yhtään, kun tein vähän niin kuin sen kokoinen, kuin mitä tuntuu, että mukavalta näyttää. Ja tästä tuli tosi kiva. Mulla on aika tarkkaan tämän sävyinen minun toi kevättakki. Niin nyt se kevättakki sai sitten pipon kaveriksi. Vähän niin kuin tuurillaan sattui olemaan kivan sävyiset langat mulla tuolla varastossa. Ja sain sitten osallistuttua Sirpan ja Helin yhteisneulontaan tämän avulla. Tässä on yhteensä kulunut lankaa siis vaan 57 grammaa. Mä oon ehkä aikaisemminkin ihmetellyt, että miten voi saada pipon niin vähällä lankamäärällä, mutta niin se vaan on. Ja tosi kiva pipo tulikin. Mä oon neulonut tämän Resorin 225 puikoilla ja sitten 2 puolikkaalla ton sileän osuuden. Ja muistelen, että en ehkä sitten tehnyt näitä kavennuksia ihan sen ohjeen mukaisesti. Mä oon vähän niin kuin pyöristänyt tässä tätä kaventamista, että kun ohjeessa oli muistaakseni, että siinä kohtaa kun kavennukset alkoi, niin niitä tehtiin aina joka toinen kerros. Mutta mä oon aloitellut silleen vähän rauhaksi, että mä oon ensin tehnyt joka 3. kerros ehkä 2 tai 3 kertaa. Sitten on tehnyt joka toinen kerros ja sitten lopuksi on kaventanut joka ikisellä kerroksella niin, että siitä ei tule sitten semmoista kulmaa, vaan että siihen tulee vähän semmoista kaarevuutta ja minun mielestä siitä tuli kyllä aika kiva. Niin sellainen välityö oli siinä välissä. No sitten tuosta mun miehen Pohjola-paidasta jäi semmosia pienehköjä nöttösiä sit lankaa jäljelle. Ja mä mietiskelin, että näistä nyt ehkä sais näistäkin pipon. Ja kysyin sitten, että no haluaisiko hän semmoisen raitapipon näistä jämälangoista. Ja hän sanoi, että no kyllä.
hän haluaa. Ja siitä on varmaan 10 vuotta, kun mä oon edellisen kerran hänelle pipon neulonut. Ne edellisen pipon langat on ostettu sieltä Kuopion Pompomista silloin, kun se oli vielä siellä edellisellä paikallaan. Niin siitä on todellakin todella pitkä aikaa. Niin en ole pipoakaan hänelle nyt ihan sitten viime vuosiin neulonut, niin neuloinpa sitten pipon. Ja värit mä sommittelin niin ihan, että mä ensin käytin sen kultaisen tai keltaisen, kumminko nyt vaan. Neuloin sen kaiken, mitä sitä jäljellä oli. Sitten jatkoin sillä vihreällä, neuloin sen kaiken, mitä jäljellä oli. Ja sitten neuloin harmaata ja sitä vielä vähän jäi jäljelle. Ja niin mä sain tämmöisen pötkyläpitkulan, joka tietysti tässä näyttää vähän hassulle, mutta kun sen mies päähänsä laittaa, niin se on aika kiva. Ja tästä voi nyt sitten tämän taitteen korkeutta säätämällä vähän valita, että haluaako sen, että kuinka syvälle se nyt sitten milloinkakin päähän osuu. Ja mies on tällä hetkellä tuolla sählyturnauksessa, se lähti aamulla ja sillä oli tää pipo päässä ja mä sitten sanoin, että no nyt mä en sitten voi esitellä sitä sun pipoa, kun meinaan kuvata jakson. Ja hän sitten pitkin hampain luopui piposta, laittoi sitten toisen pipon päähän, mutta tää on ollut hänellä tosi paljon päässä. Tietysti kun tää on pehmeätä merinoa, niin tätä on kiva pitää. Ja tätäkään en ole nyt millään lailla kastellut, enkä millään lailla pingottanut. Mä ajattelin, että sille ei nyt sitten kävisi vaan niin, että ei lörähtäisi tavallaan ennenaikaisesti. Ja tää on aika sopiva. Mä en nyt muista yhtään, tai siis tosi sopiva on. Mutta en muista, että mikä oli silmukkamäärä. Mä luulen, että me ehkä vähän mätsättiin tästä minun tuubista niitä silmukoita, että sovitettiin tätä ja sitten siitä mietittiin, että oliko sopiva määrä vai pistetäänkö enemmän vai pistetäänkö vähemmän. Ja tämän mä oon neulonut 2 puolikkailla, kuten myös tämän. Näissähän on siis toi sama harmaa tuolla. Niin semmonen välityö valmistui. Ja nyt on enää 1 valmis neule. Vieläkö te jaksatte sen katsoa? Tai oikeastaan ei ole neule, vaan onkin virkkaus. Muistatteko, kun mä aika monta vuotta sitten aloin virkkaamaan sitä Pattenberg-peittoa. Ja siitä oli se yhteisvirkkauskin minun YouTube-kanavalla aika pitkä aikaa. Ja mä sain virkattua siihen Pattenberg-peittoon kaikki ne värilliset palaset, 500 kappaletta. Ja sitten mä aloin virkkaamaan niitä harmaita palasia, eli joka toiseen värillinen ja joka toiseen harmaa sillä ajatuksella. Ja sitten siinä kävi vähän niin kuin hiiri kissalle räätälinä, että eipä siitä tullutkaan peittoa, vaan siitä tulikin tonne meidän olkkariin, nojatuoliin, rahin päällinen. Ja mä en ole nyt ihan varma, että mitä mieltä mä siitä rahinpäällisestä oon. Villalanka rahinpäällisenä, niin arvatte varmaan, että se ei ole mikään ihan kauhean kestävä ratkaisu. Se on ehkä aavistuksen venynyt ja virttynyt siinä. Mutta mä ajattelin, että antaa sen nyt vielä hetken aikaa olla, koska se nojatuoli on sen värinen, että se ei ole yhtään mun lemppari. Tuolla näkyy vähän sitä nojatuolin väriä. On ehkä yksi niistä minun vähiten tykätyistä väreistä. Mutta koska muut perheenjäsenet siitä väristä tykkäävät, niin se nyt on ollut tossa vähän niin kuin me ollaan saatu se on kulkeutunut meille muiden mutkien kautta se tuoli ja nyt sitten ollaan vähän kattelemassa sen paikalle uutta tuolia, mutta niin kauan kun siihen ei kivaa löydy, niin se siinä nyt saa olla nököttää. Ja siinä tuolissa on siis tämmönen niskatuki myös, joka on siis vihreä väriltään. Niin nyt mä oon virkannut siihen niskatukeenkin sitten näistä lappusista niin samanlaisella idealla kuin mitä se rahi on, niin tämmöisen päällisen. Ja vähän niin kuin sillä ajatuksella, että se rahi ei olisi niin yksinäisen näköinen siinä
päällysensä kanssa, kun sitten kaikki muu tuoli on tommonen vihreä, niin nyt siihen on sitten tämmönen mätsäävä niskatyynykin. Tää tuli vähän kanssa semmosena välipalatyönä, kun mä päätin, että no nyt tämä pitää virkata, että saa tämänkin tehtyä. Ja jos mä muistan, niin pitääpä napata kuvaa, miltä tämä kokonaisuus näyttää. Se näyttää minun silmään siltä, että siihen pitäisi vielä nyt sitten joku sisustustyyny, joku pienehkö ehkä, johon ehkä voisi vielä sitten tämmöisen päällisen kanssa virkata senkin, mutta nyt toistaiseksi saa olla sellaisenaan. Ja tämä rahinpää, tai siis tämä tyynyn päällinen, niin tässä oli lankaa muistaakseni 120 grammaa. Mä oon sen virkannut kiinni tuolta, eli nyt jos tän haluaisi tästä ottaa tästä tyynyn päältä pois, niin pitäisi toi reunavirkkaus tuolta purkaa kokonaan. Niin tää on kans nyt vähän tämmönen välipalatyö. Ja sitten kun mä olin ottanut siis niitä edelleenkin niitä lappuja, mitä näitä värikkäitä lappuja. Alun perin oli 500 ja sitten mä oon sen rahinpäällisen tehnyt. Nyt en muista paljonko siihen meni niitä lappuja ja sitten tämä, mutta niitä lappuja oli vieläkin semmonen iso lasipurkillinen niin kuin aivan kukkurillaan. Ja sitten vähän oon tässä mietiskellyt, että mä haluaisin niistä ruveta virkkaamaan peittoa. Ja mä sain sellaisen idean siihen peittoprojektiin, että kun siinä Pattenbergin peitossahan niin kuin joka toinen ruutu on aina samanlainen. Nyt mä tässä samalla etin yksi ja muita juttuja. Niin joka toinen ruutu on samalla värillä tehty. Niin kuin tässäkin. Mulla se joka toinen väri on se harmaa. Niin mä mietiskelin, että onko sen pakko olla niin, että tavallaan se joka toinen, jolla me aina sitten yhdistetään tähän yhteen yksiväriseen 4 värikästä, niin että onko tämän ruudun pakko olla aina just harmaa? Koska se lankahan katkaistaan sitten, kun tämä on aina tämä yhdistelyruutu tehty. Ja mietin, että ei sen olisi pakko olla yksivärinen. Että miksipä se ei voisi se joka toinenkin ruutu aina niin kuin vaihtaa väriänsä. Ja se idea on mulla muhinut päässä. Ja nyt mä etin täältä niitä, että mitä mä voisin teille näyttää, mutta en jostain syystä nyt sitä yhtä löydä. No mennään tällä. Tässä mulla on nyt se yhdistyslappu ollut valkoinen ja mä oon yhdistänyt niin kuin noin 4 valmista värillistä tuolla yhdellä valkoisella. Eli siinä on se idea, että se valkoinen ensin tehdään loppuun ja sitten ei katkaistakaan lankaa, vaan sitten yhdistetään ne 4 muuta. Ja mulla on tulossa nyt täällä tämmönen tilkkutäkkipeitto näistä Pattenberg-paloista just silleen, että ei olisikaan mitään tavallaan pääväriä siinä. Mun esikoistytär on siis tänä keväänä kirjoittanut ja on mahdollista, että hän syksyllä muuttaa sitten pois kotoa. Tämä on nyt sitten tyttärelle mukaan menossa oleva peitto. Eli tytär tykkää semmosista vaaleista, haaleista, pastellisista sävyistä. Ja mä kysyin, että haluaisiko hän, että mä virkkaisin hänen sitten sinne opiskelukotiinsa niin semmoisen torkkupeiton tai sohvalle semmoisen. En mä nyt tiedä, että tulisiko tästä kauhean isoa, mutta katsotaan nyt minkä kokoisen mä jaksaisin virkata ja minkä kokoisen tytär haluaa. Ja lapsukainen sanoi, että no tietenkin hän haluaa, että olisi äitin virkkaama tai äitin tekemä peitto. Mä oon nyt saanut tämmöisen palasen valmiiksi. Eli tässä tosiaan noi uloimmat reunat on nyt aina niitä valmiita lappuja. Ja sitten sitten tässä, tämä kerros on niitä, joilla mä oon yhdistänyt. Eli ne on niinku tavallaan tuoreita virkattuja. Ja niin kuin näet, niin ne nyt on sitten, siellä on useampaa eri väriä. Ja
mä laskeskelin, että jos se lapsi syksyllä muuttaa pois, niin mun pitäisi aika topakasti tätä virkata, että mä saisin tämän sitten syksyllä lapsen matkaan. Mun pitäisi suurin piirtein tämän kokoinen palanen virkata joka viikko. En tiedä onnistuuko se, mutta nyt ainakin toistaiseksi mä oon innoissani tätä virkkaamassa, koska tätä on ihan ihana seurata, että miten söpö tästä tulee. Ja sitten siinä on pikkusen semmonen takaportti, että hän on hakenut sellaiselle alalle, että jonne on ihan todella vaikea päästä. Niin voi hyvin olla, että ei sitten pääse ehkä ensimmäisellä hakukerralla. Ja sit jos hän jäisikin vielä välivuotta pitämään kotiin, niin sittenhän tällä ei olisikaan kiire. Mutta mä ajattelin varulta tässä keväällä ja kesällä tehdä tätä silleen reippaasti, koska tämän tekeminen tuntuu mukavalta. Jos mä vaan pysyn tahissa, niin tekisin sitten tätä eteenpäin. Ja mä mietin, että jos mä tekisin tämmöisiä lappuja, niin se työ ei olisi niin kuin iso. Että sitten vasta yhdistelyvaiheessa, kun näitä lappuja yhdistelisi, niin sitten tietysti se työ kasvaisi. Mutta että tämmöinen pikkunen lappu on vielä ihan kiva tuossa pyöritellä. Niin tämmönen. Mitäs tykkäätte? Eikö se ole aivan ihana? Me ollaan sen Lapsukaisen kanssa lajiteltu niitä minun valmiita palasia. Mulla on täällä kasa palasia, jotka on sopivan värisiä. Mä voisin näyttää. Eli täällä on nyt näitä pastellisia me ollaan niin kuin valittu. Nämä asustaa tämmöisessä Boutique Frillan pussissa, joka on tähän projektiin ihan superkätevä, kun täällä on sisällä noita tommosia 4 noita sivutaskuja, niin mulla on näitä pikkulappuja täällä sivutaskuissa. Ja sitten tässä mulla on nyt hylättyjä lappuja. Eli huomaatte, että näiden värisävyt on sitten paljon tummempia. Eli nämä nyt odottaa pääsyään sitten johonkin toiseen projektiin. Johonkin tummempaan, mutta tähän minä nyt kerustelisin noita pastellisia sävyjä. Ja vähän laskeskelin, että nämä valmiit pastelliset ei tule riittämään. Eli niitä tarvii tavallaan niitä yksittäisiä lappujakin kyllä sitten tätä varten tehdä tässä kesäaikana lisää. Mutta tämmönen, tää on vähän niin kuin ehkä semmonen luopumistyö, kun ensimmäinen lapsi on muuttamassa pois kotoa, niin tää on vähän niin kuin niissä fiiliksissä nyt tässä virkkailtu. Ja minusta olisi ihan kiva ajatus, että jos lapset vaan haluaa, niin mä voisin sitten jokaiselle antaa minun itse tekemän peiton matkaan sitten. Niin tästä olisi tulossa sellainen työ. Olikohan tästä enempää? Mä 2 koukulla siis virkkaan. Mulla on aika väliä käsiala ja sitten mä haluan, että tästä ei tulisi semmonen lörö. Mä uskon, että tää venyy ja vanuu sitten kyllä käytössä. Niin on käynyt ainakin sille rahinpäälliselle. Nämähän on aika tiiviit nämä yhdistyskohdat täältä nurjalta puolelta, niin toi tosta kun antaa periksi, niin se kyllä sitten venähtää siitä, niin että siitä ei sitten tulisi semmoinen liian venyväinen. Ja tähän liittyen mä oon siis virkannut nyt vähän muutakin. Mulla on aika paljon semmosia, tai paljon ja paljon, mutta siis jonkun verran semmosia ihania pastellisia minivyyhtejä. Mä oon ostellut niitä kaikista tapahtumista, vähän niin kuin sillä ajatuksella, että ne olisi semmosia muistoja niistä tapahtumista. Ja sitten mä oon saanut jonkun verran muutamia myös neuleystäviltä lahjaksi. Ja mulla on ollut niin kuin vähän sellainen ajatus, että mä haluaisin tehdä niistä jonkun semmoisen käsityön. Ja en tiedä vielä mitä näistä tulee, mutta mä oon nyt päätynyt tekemään tämmöisiä isoäidin neliöitä. Eli tässä esimerkiksi Adelia Fibersin viime vuoden festariväri, olikohan se festarikesä niminen, niin mä oon siitä tehnyt tämmöisen yhden lapun. Ja mä oon siitä neulonut aikaisemminkin jotakin ja nyt sitten loput jämäälangat mä meinaan käyttää tänne tyttären peittoon, kun se käy tolleen pastellisena tänne kivasti. Tuolla muutama lappu löytyy. Ja sitten tänä aamuna esimerkiksi neuloin, virkkasin, niin lapun
siitä Boutique Frillan värisävystä, mikä saatiin viime syksynä Neulot-tapahtuman sieltä iltajuhlasta lahjaksi. Niin tänä aamuna kerin sen ja neuloin siitä tämmöisen muistopalasen. Ja sitten loppu menisi kans tohon tyttären peittoon. Tossa on Boutique Frillan viime kesäfestariväri neulottuna muistoksi. Mulla on muutama lappu näitä nyt tehty. Mä en tiedä, mitä näistä on tulossa. Oon miettinyt, voisiko näistä tulla takki. No en tiedä, tuleeko vähän liian värikäs. Tai sitten mä oon miettinyt, että voisikohan siitä tulla laukku. Sitten sitä voisi aina ottaa vaikka tonne Neulet-tapahtumiin matkaan. Tai voisiko tulla sitten peitto. No tuskin ehkä ihan äkkiä tulee niin paljon muistoja, että olisi peitollista. Mutta ei mun tarvii vielä tietääkään, mitä näistä tulee. Mä oon nyt ajatellut, että mä neulon aina, kun on joku kiva lanka, josta niin kuin voi ajatella jonkun muiston, niin että mä virkkaisin siitä tämmöisen lappusen ja katsotaan sitten, mitä näistä tulee ajan olloon. Täällä on muuten yksi väri, minkä mä virkkasin lapuksi. Tää oli valmiiksi. Mulla oli jämälankana tätä ennää ja mä en yhtään muista, mitä mä oon tästä neulonut. Enkä mä yhtään muista, mikä lanka tämä on. Tunnistaako joku teistä värin? Mikä värjäri ja mikä lanka? Sanokaapa, jos tunnistat, niin ehkä mä sitten muistaisin, että mistä mä oon tän saanut. Koska tietysti jos on muistojen lappuja, niin olisi kiva, että muistaisi kaikki nämä, mistä nämä on saatu. Niin tämmösiä. Eli siis mä oon ihan hurjana virkkailut täällä viime aikoina, joka näyttää olevan ehkä muillakin osalla muitakin neulojia niin vähän sama, että se virkkuukoukku sitten alkaa enempi tälleen keväällä heilumaan. Niin tämmösiä juttuja. Oiskos mulla vielä muuta? Vieläkö te jaksatte kuunnella? Minä ihan nopsakkaasti näytän. Aina pitää olla yhdet sukat keskeeräisenä, niin tällä hetkellä mulla on keskeeräisenä. Täällä on 2 kappaleen näitä sukkia, mutta näytänkö mä nyt vaikka toisen. Niin on tämmösen, tää on siis Aaran merinosukkalankaa. Fingering vahvuista, taisi olla onnellinen erilainen. Muutama vuosi sitten on tarttunut, kun Aara oli tuolla Porttineulen leirillä, niin tää taisi olla semmonen joku alekorilanka, niin mä oon sen sieltä ottanut ja kattokaapa miten ihanaa tulee pintaa. Mun mielestä Aaran langoissa on kyllä erityisen kivasti aina osuu noi värjäykset niin, että ne ei, en mä tiedä onko ne minun kerrosmäärälle sopiva silleen, että ne ei läikity eikä lähde tulemaan semmoista spiraalia, vaan menee silleen kivasti tasaisesti ja niin on tääkin. Nämä on tämmöiset ihan vaan sileät sukat, jotka silloin tällöin otetaan matkaan, kun tarvitaan pieni käsityö mukaan. No sit mä ihan nopeasti näytän yhtä ideaa, joka saattaa sekin nyt jäädä syksylle. Hei, pakko näyttää ennen sitä vielä, kun minusta tää on niin ihanan näköinen tämä purkki, kun mä nyt oon siihen tyttären peittoprojektiin kerustellut kaikkia pastellisävyisiä, noita minivyyhtejä ja sitten langan jämiä, niin ollaan vähän tytärkin sai valita, niin tässä olisi nyt sitten lankoja peittoprojektia varten. Ehkä mä esittelen sitä tässä, jahka se edistyy, niin sitten miltä se näyttää. Mutta nyt sitten lisää purkkeja ja purtilloja. Nimittäin sit mulla on täällä tämmöset. Jos katsotaan ensiksi tätä isompaa purkkia. Tänne mä oon vuosien varrella laittanut kaikkia sellaisia lankajämiä, jotka on siis jotain muuta vahvuutta kuin merino. Fingering. Jotain muuta vahvuutta kuin fingering. Eli fingering jämät mulla on ollut omassa ja nämä on semmosia vähän niin kuin sekalaisia jämiä. Täällä on sekalaisia materiaaleja. Tuolla on esimerkiksi tuolta, mikä se nyt oli se palmikkoneuletakki toi, jota yksi festarikesä innostuttiin.
No kuitenkin tuommoista vähän paksumpaakin lankaa on tuolla pohjalla ja sitten on jonkun verran semmoisia ihan pieniä silkkimohairnöttösiä ja semmosia. Ja täällä toisessa purkissa on myös fingering paksusia, mutta pointti on se, että täällä on niin pieniä langannöttösiä, että niistä ei oikein enää saa edes välttämättä tuommoista Pattenberg-peiton palasta. Semmosia ihan pieniä. Ja mulla on ollut näistä ajatuksena, tai siis mä oon miettinyt, että mikä voisi olla semmoinen työ, mihin näitä voisi yhdistää. Ja oon miettinyt jotakin pannulappua tai patakinnasta. Mä oon joskus tehnyt jämälangoista niitä, mutta näistä nyt saisi tehtyä aika monta sellaista. Ja tossa ehkä reilu kuukausi sitten, kun oli vielä paljon lunta maassa, niin mä innostuin ja mä ajattelin, että mä teen näistä nytten sellaisen räsymattopaidan. Vähän sillä ajatuksella, että laitan vaan ihan kaikkea noita sekaisin, paksuja ja ohuita ja ihan siis niinku semmoista sillisalaattia teen. Ja mulla on tuolla jemmassa 2 vyyhtiä tämmöstä 100% merino-lankaa. Tää on non superwashia ja mä oon ostanut tätä joskus. En edes muista, että kuka tätä möi, mutta joku möi tuolla Kierrojen puikkojen neuleretriitissä. Vähän niin kuin silleen, että jos haluaisi itse värjätä, niin nämä oli tosi edullisia. Mä ostin näitä 2 vyyhtiä, tämmöistä merinovyyhtiä. Ja en ole innostunut värjäämään. Ja nyt mä ajattelin, että jos mä tekisin semmoisen räsymattopaidan, että siellä toinen säie olisi tätä valkeata. Ja sitten toinen säie olisi tuolta purkista otettua randomia. Ja aika paksut puikot. Ja mä innostuin siitä ajatuksesta ihan hurjana. Ja mä oon aloittanut niin, että mä oon tehnyt pääntien. Mä oon tehnyt tuolla raitulipaidaohjeella pääntien. Ja nyt sitten pitäisi tästä lähteä muotoilemaan noita niskan lyhennettyjä kerroksia. Mulla on tässä tosiaan se toinen on se valkea lanka. Ja sitten mulla on toinen merinolanka tässä, että pääntie olisi nyt merinosta, että se ei sitten kutittelisi. Ja niin, vähän niin kuin tämmönen, miten se lausutaan, tiedättekö sen, onko se nyt sitten tanskalainen suunnittelija, toi Lärkke Bagger. Hänellä on se neulekirja, joka mulla oli lainassakin, mä nyt jo palautin sen, onko se nyt Knittis se kirjan nimi, semmoinen pinkkikirja kuitenkin. Niin vähän sieltä hain sitä henkeä ja ideaa. Hänhän yhdistelee siis niin kuin käyttää kaikki langanpätkätkin ja hänellä on semmoinen hauska, villipersonallinen tyyli, niin vähän semmoista henkeä. Ja mä olin tosi innoissani tästä ja aloitin, mutta nyt on sitten tullut tää kesä, tai siis ei kesä, vaan kevät, lumet on sulanut ja kesä on tulossa, niin mä luulen, että tää mun idea jää hautumaan ja ehkä sitten taas myöhemmin jatkuu, koska nyt olisi vähän niin kuin semmosia kesäpaitafiiliksiä. Ja mä ajattelin, että mä näyttäisin tähän nyt yhden kesäpaidan, joka viime kesänä alkoi. Eli aloitettiin neuleystävä Tean kanssa, terkkuja vaan Tealle, jos katsot tätä. Niin aloitettiin siitä Sari Nordlundin kesäpaitakirjasta, siitä viime kesänä julkaistusta, niin aloitettiin neulomaan. Muistanko mä nyt tämän mallin nimeä edes? Se oli mulla ihan vasta mielessä. Se on lyhyt nimi, alkaako se L-kirjaimella? Katsotaanpa, tuleeko se mieleen. No joka tapauksessa siitä kirjasta on aloittanut neuloa tämmöistä paitaa, missä on hihat neulottu pitsineuleella ja sitten muuten se on sileä. Voi vitsi, kun mä nyt en muista sitä. Sanokaa nyt mulle tämän nimi. No kyllä te tietäjät tietää. Esittelen seuraavassa paremmin. Me aloitettiin Tean kanssa tätä neuloa festareiden jälkeen. Me festareilta kateltiin tähän lankoja. Mulla on tämmöstä
Skeinfinitin ohkanen merinosukkanen lankaa värissä kermatikkari. 425 metriä 100 grammaa. Ja tää on siis hyvin tämmönen haalean punainen niin kuin kermatikkarimainen. Vitsi kun se on se nimi kielen päällä, mutta kun se ei tuu, niin se ei tuu. No, katsotaan. Ja tää jäi viime syksynä sitten, kun alkoi kesä loppumaan ja sitten kesäpaita-innostus jäi, niin tää on nyt jäänyt lojumaan tonne odottamaan lämpimämpiä kelejä ja nyt ois taas kesäaikakin innostus päällä, niin Tealle vaan terkkuja, että mä aion nyt tässä ehkä näiden pääsiäisen pyhien aikaan niin selvittää, että missä kohtaa mä oon menossa. Mä oon näköjään fiksusti kirjoittanut tänne tämmöiset terveiset itselleni, että tästä otettu 3 millimetrin puikot pois. Niin tätä mä ajattelin nyt pääsiäisen pyhinä jatkaa. Nimittäin mulla oli vähän niin kuin aiheena, ajatuksena, että mä olisin nyt pääsiäisenä ruvennut tekemään semmoista testineuletta, mutta en vaan ennättänyt saada siihen lankoja. Elikkä toi Lankojat neulekanavan Heidi, eli Insta-nimimerkki Knit Between Pines, on suunnitellut semmoisen aivan ihanan hihahuivin, joka on vähän niin kuin semmoinen huivimainen. Sen voi tähän olalle laittaa, mutta siinä on kuitenkin hihat. Ja hän kyseli siihen testineulojia. Se huivin nimi on Silvia. Menkääpä katsomaan Knit Between Pines Instasta sitä. Ja siis mä olin maanantai-iltana satui olemaan salilla. Ja yleensä mä siis en tykkää, että salilla siinä lepotauon aikana selataan nettiä. Mä monesti teen jotakin ihan muuta, käytän vaikka 2 laitetta vähän niin kuin vuorotellen siinä. Mutta siellä oli vähän niin kuin ruuhkaa ja oli vähän, että jos tästä laitteesta nousee, niin sinne sitten tulee joku muu. Ja mä sitten aukasin Instan ja ensimmäisenä oli se Heidin postaus siinä. Ja Heidi kysyi testineulojia sille sen ihanalle hihahuiville ja mä saman tien laitoin viestiä, että hei, minä siellä salilla hikisenä, minä haluaisin olla. Ja se neulotaan siis silkkimohairista. Ja se on aivan tosi ihanan näköinen se Heidin tekemä neule. Ja just ajatellen, että se kävisi tosi kivasti niin kuin juhlamekkojen kanssa. Ja kun meillä on tosiaan ne ylppärit tulossa ja ehkä muitakin juhlia, niin sitten sen kanssa pidettäväksi. Mutta lankojen valinta oli vaikeaa ja mä vasta tiistai-iltapäivällä tai alkuillasta sain tehtyä sen tilauksen, niin eihän ne langat sitten ennättänyt nyt näin pääsiäisviikonlopuksi tänne saapumaan. Niin mä nyt odottelen niitä lankoja ja sitten ehkä virkkailen neitokaisen peittoa ja aloitan jatkamaan tätä. Oliks tää Juno? Hei, nyt se tuli sieltä. Juno-paitahan tämä oli. Tässä on muuten tämmönen hauska kuriositeetti. Mä en muista näytinkö mä tätä, mutta mä oon jotenkin ihmeen lailla onnistunut neulomaan tänne paitaan. Siis silmukkamerkin tonne paidan joukko. Toi täytyy tuolta jotenkin sitten väkivalloin katkaista toi merkki, mutta siellä on semmonen pääntiellä silmukkamerkki jemmassa. Niin tätä Junoa jatkaisin, tai jos katsotaan mitä mä nyt, haluanko pelkästään virkata vai jos mä saisin tästä esimerkiksi nyt tämän pääsiäisen aikana niin tehtyä ton kainaloihin asti ja ehkä hihat, niin sitten tää olisi myös semmoinen posotteluvaiheessa oleva, niin sielläkin sitten kesäneulepaita pikkuhiljaa valmistuisi. Mutta tämmöisiä suunnitelmia. Nyt mä oon varmaan pölöttänyt vaikka kuinka kauan jo puhua. Nyt on aika lopettaa. Kiitos kun olit seurana. Kiitos kun oot tilannut mun kanavan ja kiitos kun oot kattonut tänne asti. Kevät tulee ihan hirmuisella vauhilla, mutta eikös myös neulota siitä huolimatta, vaikka tuolla ulkonakin olisi hommia. Mulla on nyt aika kiireen tuntua tässä keväässä. Meillä tosiaan, kun on ne ylioppilasjuhlat tulossa, niin täytyy vähän tuolla ulkona tehdä vielä semmosia pihahommia. Meillä oli salaojaremppa viime syksynä ja laatotus otettiin tuosta pihaedustalta pois ja nyt sitä niin kuin jatketaan vähän joka suuntaan sitä laatotusta, niin siellä on semmoiset hommat meillä vielä
ennen niitä kevään juhlia. Ja sitten on töissä perinteiset kevätkiireet pian kohta koittaa. Niin mä luulen, että seuraava mun jakso saattaa tulla sitten vasta, kun on jo kesä. Mutta ei sitä koskaan tiedä, vaikka mä joku kerta innostuisin kuvaamaan jonkun lyhyemmän pätkän. Nythän tässä käy niin, että kun mulla on aina paljon esiteltävää, niin nämä jaksot venyy. Mutta tämmöistä tällä erää. Kiitos kun olit katsomassa ja nähdäänpä taas. Moi moi!